No niin, me olemme palanneet ja tänään olemme jälleen kerran menossa myös sitten elokuvateatteriin, mutta sitä ennen kuin me menemme katsomaan Nobody 2 elokuvaa, me katsoimme sitten 4K Ultra HD-lätyltä tämän Nobody 1 elokuvan, joka on elokuva vuodelta 2020. Joo, ja ohjaajana toimi Ilja Naischuller, joka siis ohjannut semmoisen leffan kuin Hardcore Henry. Hardcore Henry, eli mikä on tämmönen vähän semmonen one trick pony, eli sehän on omista silmistä kuvattu, vähän niin kuin tämmönen first person elokuva, toimintaelokuva, ja mä täytyy kyllä sanoa, että mä oon nähnyt sen ja ei se kyllä ole. Se ei ole ehkä niin kuin ihan toimiva elokuva siinä mielessä. Se olisi lyhärinä parempi. Niin, ja siitähän on lyhäri, mutta niin kuin, siis pitkänä elokuvana tää konsepti ei kyllä jaksa mun mielestä kantaa kyllä. Mutta pääosissa nähdään sitten tietysti Bob Odenkirk, joka siis on tunnettu Better Call Saulista ja Breaking Badista, mutta ura taisi alkaa tosissaan tuossa Saturday Night Liveista. Joo, mutta kyllä mä sanon, että kyllä se varmasti se viimeistään se Saul on ollut semmonen läpimurto silleen, että sekin pääsi sitten tämmöiseenkin elokuvaan, joka on siis vähän niin kuin John Wick-tyylinen action-elokuva. Ja sanopas, eikö se ollut James Franco, mikä piti olla ensin tässä näyttelemässä? Niin, vittu outo. Niin, siis tämä Bob Odenkirk, se on kyllä huomattavasti vanhempi kuin niin. Tänään mä tiedän. Perheisä, jolla on aika tylsä arki. Niin. Ja sitten se yhtäkkiä sitten ryöstetäänkin ja sitten se kaikki alkaa sitä sen ryöstön jälkeen, kun hän on vähän paskahousu siinä ryöstössä. Alkaa pitää häntä vähän niin kuin paskahousuna ja sitten niin kuin vähän, että minä olisin vetänyt turpaan naapurit ja työkaverit sun muuta. Ja sitten se jätkä päättää, että vittu mä muuten menen antaa niille opetuksen niille tyypeille. Ja sitten se käy antaa niille opetuksen, mutta huomasikin, että niillä on pieni lapsi, että ei vienyt asioita. Joo. Ja kotimatkalla sitten menee bussiin ja lauma venäläisiä juoppoja onnistuu ajan autolla kolariin ja tulee sitten sinne bussiin viinapullojen kanssa ja alkaa ahdistelemaan semmoista tyttöä. Ja sitten se Bob Odenkirkin vanhat vaistot ottaa vallan ja alkaa pistää niitä kunnolla lättyyn. Kyllä. Siis täytyy sanoa, että se on todella hieno se bussitappelu kyllä. Se on oikein kunnon brutaali niin kuin bussitappelu. Äijä lentää ikkunasta läpi ja käsi vedetään paskaksi ja pullolla vedetään naamaa. Siis tää on tosi brutaali elokuva ja siis tää on niin kuin ihan selvästi, niin kuin tässä on niin paljon samanlaisia yhtymäkohtia, niin kuin siis John Wick-elokuva, eli on venäläiset gangsterit ja sitten tavallaan vähän niin kuin vahingossa niin kuin tulee tämmönen selkkaus sitten ja sitten paljastuu, että tää niin kuin viattomalta tuntunut sälli onkin sitten about niin kuin James Bondin veronen niin salaisen palvelun mies sitten. Siis joo, palkkasoturi hänhän sitten oli. Ja Kauhean selvästi niin kuin avaudu, mutta siis ilmeisesti justiin tämmönen niin kuin tosi niin kuin 007-tyylinen. Joo, ja sitten siinä aletaan avaa myöskin hänen niin kuin perhetään, veljeä ja oma isäänsä. Ja ei nekään, ne on aivan samasta puusta veistetty ne kaverit. Tappajien suku. Ja siis Christopher Lloyd näyttelee sitten vanhoina päivinä isukkia tässä. Ja onkin semmoinen pappa, joka on vanhainkodissa. Ja kyllä se hoitaa asiat katkaistulla haulikolla sitten. Joo, se on kyllä aika rankka pappa se. Sitten Erza. Eli siis velipuolta näyttää. Niin, eli musta mies, joka on jälleen, sekin on joku tämmönen, sehän kuuluu vaan radiossa siinä alussa, mutta kyllä lopussa tulee ihan pyssyn kanssa sinne sitten näin. Eli kaikki Wu-Tang Clanin fanit ja sitten tietenkin Kill musiikit, että mies on niittenkin takana. Ne. Joo, Connie Nielsen on perheen äiti, mutta se on ehkä vähän niinku aika, tai siis semmoinen just tämmönen niinku, tämän elokuvan tyylinen naisrooli, että ei se ole kauhean niinku osallistava niinku yhtään mikä, hyvä, että saadaan turvapaikkaa. Ja that's it. Niinku. Joo, mutta silti se toi inhimillisyyttä niin kuin mun mielestä sen Bob Odenkirkin hahmon ympärillä. Siis se oli, mikäs niminen se oli? Joku Manson? Mikä? Helen, siis toi... Ei, minkä niminen se Bob Odenkirkin hahmo nimi? Joku Manson se oli. Joo, ootas Dutch Mansell joku vasta. Hutch Mansell, joo, kyllä, ja Becca Mansell oli tää perhe, joo. Kyllä, mutta niinku, se on ihan tavallinen perhe ja sitten se paljastuu. Mutta siis tää on, kyllä mun täytyy sanoa, että tää on miljoona kertaa nähty tämmönen vähän niinku peitetarina. Että elämä muuttuukin, se ei ollutkaan sitä mitä luultiin kyllä. Mutta se mitä tää tekee, niin tää tekee se hyvin kyllä.
Ja vittu, ne tappelukohtaukset, toimintakohtaukset, ne on jotain se. Ne on just semmoista, jos tykkää John Wickistä, niin varmasti tykkää tästäkin kyllä. Että rajua ammuskelua ja brutaalia hakkaamista. Ja lopussahan välit selvitellään sitten, se on joku verstas, missä se oli töissä. Ja siellä otetaan kaiken näköisiä erilaisia työkaluja ahkeraa hyötykäyttöön niin sanotusti. Tällainen niin kuin vanhan toimintaelokuvan hyvien konseptien mukaisesti kyllä. Yksi asia, mikä mua haittaa näissä nyky-actioneista, John Wick ja näiden tyylisessä, niin siis se, että mä näen, vaikka ne siis silloinsa, kun ammutaan, niin vaikka se sinänsä se suuliekki näyttää ihan aidolta, mutta tiedätkö mistä mä tiedän, että se ei ole aito, koska että se on tehty sillain niin kuin After Effectsissa. Kato, kun näyttelijä ei räpsäytä silmiä. Siis mä väittäisin, että niin kuin vittu paraskaan Navy Seal, jos se menee niin kuin, tiedätkö, vyöryttää eteenpäin ja jollain konepistoolilla ampuu tällä, kyllä se räpsäyttää silmiä, se ampuu sarjaa, mutta kukaan ei räpsyttele silmää. Christopher Lloydikin ampuu katkaistulla haulikolla, niin really, että sä... munille ja vattaan. niin. Mutta niin kun, en mä tiedä, siis ei kai sille mitään mahda, että niin kun, nykyään actionit tuppaa olemaan tämmöstä. Mä vähän veikkaan, että nämä vanhat ajat ei enää koskaan palaa, koska mä veikkaan, että 99% ihmistä ei kiinnitä tämmöisiin asioihin huomioon. Ja se täytyy muistaa, että niin kautta elokuvahistorian niin siis hirveä määrä siis erilaisia niin paukkupatruuna ja squippy-onnettomuuksia on tapahtunut. Vaikka kuinka turvallisesti tehdään niitä. Mainitsen vaikka Brandon Lee. Niin, vaikka Brandon Lee. No se on äärimmäinen esimerkki, mutta niin kuin, esimerkiksi vittu Stallone niin meidän sormi lähtee irti Rambo 1, kun se hyppäsi sitä kannon päältä. Se paukku poksahti. Niin se tai oli... vittu mua ammuttiin kaulaan, jumalauta. Joo, apassi ammuttiin haulikolla. Se lensi se kytevä. Ei se yleensä lennä. Apasut! Sattuu. Sä kuolet! Sä kuolet! Oi vittu! No, ja me saatana kiusattiin sen viikon kokonaan, että sulla on vittu retkuja kaula täynnä. Retkuja kaulassa. Niin, mutta siis ne on oikeasti vaarallisia ja kova äänisiä, että kun sä ammut niitä, niin mietin kun me kuvattiin NATO-kommandoakin, niin siis kyllä malautan tänne jytkyyneen. Niin, ja sitten aika. Siitä säästyy aikaa tosi paljon, koska siis se on, että sä rupeat asettelemaan niitä sinne ympäri ämpäri, niin sitten se vie omat aikansa. Niin, siis se versus se, että niin kun, okei, sä korkeintaan siellä joku niin semmoinen, mikä pitää tommosen äänen, niin sun ei tarvitse mitään turvatoimenpiteitä tehdä, vaan niin kun, sen kun olet kuvaa vaan ja näin. Mutta tää ei ole mikään tollakaan puolustelu, että niin kun, mutta näin se vaan on ja mä ymmärrän miksi näin tehdään, mutta niin kun, kyllä mä arvostan niin kun, jotain vanhan ajan Die Hard ja Hardboilettia ja Killeria, missä niin kun, on kaikki ammuttu oikeesti. Ja... Niin practical effekteinä tehty. Niin, just näin. Tietokoneita käytetään sillä tavalla. Mutta tää nyt vähän rynsyili sitten eri aiheeseen, mutta niin kun, jos palataan Nobody, niin edelleen niin, siis mun mielestä Bob Odenkirk on helvetin hyvä näyttelijä. Siis se on... Vaikea uskoa tosiaan, että siis se on stand-up-koomikko, käsikirjoittaja. Siis koomikko hän on pohjimmiltaan, josta on tullut sitten myöhemmin vähän vakavampi näyttelijä. Joo, siis mä ihmettelin silloin, siis mä katsoin tän ekan kerran, kun mä hommasin tän 4K. Siis tää oli filmi, että joku vaan sanoi, että hei, onko sä nähnyt semmoisen, että kannattaa katsoa. Sitten mä okei, mä katsoin sen ja se oli jostain CD tai Discshopia, en mä muista, niin joku alennus, tiiäksä, että 40 5 filmiä tai jotain semmoista, niin ne sit hommasin. Sitten mä mä en olettanut, että niinku tää Bob Odenkirk, minkä mä olin tottunut näkemään Saulina, se helppuhenkki lakimies, että se pystyisi tämmöiseen niinku John Wick, Bruce tai John McClane tyyliseen roolisuoritukseen, mutta kyllä pystyy perkele. Joo, ja se oli ottanut sen ihan oikeasti tosissaan, kun ne oli tiennyt, että tätä aletaan tekemään. Hänen ideaa lähti viemään eteenpäin, käsikirjoitus liikkui, niin hän alkoi ihan aidosti kamppailu-urheilemaan. Oliko tämä siis Odenkirkin käsikirjoittama? Siis se oli niinku eikö hänen ideaan perustuva. Ja sitä alettiin käsikirjoittamaan, niin hän sitten alkoi myöskin reenaamaan. Ja siihen meni tosiaan 2 vuotta, että ne pääsi kuvauksiin. Niin tää jatkaa siis
oli ihan 2 vuotta ihan täpöllä reenannut menemään. Ja se näkyy. Joo, paitsi että Bob Odenkirk näyttelee, niin se on myös ollut yksi tuottajista tässä. Ja kyllä niin kuin täytyy sanoa, ei mitään niin kuin pahaa sanottavaa. Että siis mä uskon, että tää jätkä on niin kuin tämmönen niin kuin, siis Keanu Reeves-tasoinen niin kuin elokuva ninja. Ihan vitun hyvin vetää. Ja sitten mutta tosiaan kun se Odenkirk, niin se että kun Keanu oli niin kuin, että se oli vakava, Vikki oli koko ajan vähän niin kuin vakava. Niin se Odenkirk, niin sä siinä on sitä tietynlaista komikkaa väkisinkin sen olemuksessa. Niin Kyllä. Joo, ja vaikka tämä juoni on tosi samankaltainen ja asetelma on tosi samankaltainen, niin se on ehkä freesimpi, niin, siis freesiteikki tähän samaan, että kun se on vähän tämmöinen ehkä hieman, ei mun mielestä niin kuin, päälle liimatun ollut tietysti koominen, mutta hieman ehkä. Joo. Hei, pitää tuosta leffasta senkin verran mainita, kun tässä vittu, mä en muista, koska viimeksi on puhuttu näin täydellistä Venäjää elokuvassa. Niin, siis tää oli siis ihan, ei vittu, tässä oli tumma kaveri puhuu niinku täydellistä, ilman minkäännäköistä aksenttia olevaa Venäjää. Ja mä olin niinku, mutta kun tässä on kerran niinku venäläistaustainen ohjaaja. Niin, Ilja Näishylle. Niin siis ilmeisesti Venäjän taustainen niin ohjaaja, niin hän on varmaan kiinnittänyt tämmöisiin juttuihin niin tosi paljon huomioon, että nyt hei. No siis kyllä mäkin, jos mä ohjaisin USAssa elokuun, missä on jotain suomalaisia pahiksia, niin mä kysyn, että hei hetkinen, toi teidän suomen kieli ei kuulosta niinku ollenkaan aina. Niin, ettei käy niinku Red Heatit. Niin, Red Heatissä, mikä on kuulemma niinku, tiiäksä, yleisesti Venäjällä niinku yleinen pilkan aihe, kuinka paskinta Venäjää puhutaan. Niin, paskaa Venäjää puhutaan, mutta ilmeisesti, okei, mä en nyt tietenkään niinku ymmärrä Venäjää, mutta mä otan sun sanan siitä, että se on hyvän kuulosta Venäjää. Ei, se oli ihan vimpan päälle ja sitten se pahis oli hyvä, se veti mukavasti överiksi. Se ei niinku ajatellut yhtään, niinku, että siellä on oikeasti tulee vastaan niinku todellinen palkkasoturi. Niinku, ja porukka yritti vähän niinku varoitella, ei sitä kiinnostanut vittuukaan. Se oli vaan semmoinen sekopää, joka karju menemään omien tahtojensa mukaan. Joo, ja mä en muista tätä henkilöä nähneeni ikinä missään, mutta se oli hyvä se kohtaus, mikä niinku, pohjusti sen hahmo. Että se ensin ottaa siinä vähän vodkaa ja sitten vetää kokkelia nokkaa ja menee laulan karaokea ja sen jälkeen se onkin hakkaamassa sitä isoa äijää. Tai se vetää sillä pikarilla, niinku raapii sen naamaa ja sitten tuikkaa kurkun. Niin tappaa ihan vaan sen takia, että todistaakseen, että okei, mulla on mitään syytä, mutta mä todistan, että mä oon kova jätkä. Niin, ja sitten se meni sinne sairaalaan, niin heitti sitä yhtään ihan suoraan tuolille päähän. Vittu, se oli hienosti tehty. Yhdellä kohtauksella vaan ja vittu pammit. Joo, mä ihan luulin, että se näyttelijä oli toi sanottu. Scott Adkins. Scott Adkins, ihan samannäköinen äijä, mutta ei se ollut Scott Adkins, kyllä jo. Harmi kyllä. Hei, vielä kuvan laadusta. Eikö se ole aika saakeli hyvä kuvan laatu? Siis tosi terävä. Soundtrack. Ja soundtrack. Fuck, man. Kuulostaa hyvältä ja siis niinku mitä biisejä? Joo, siis 60-luvun, 70-luvun ja 80-luvun biisejä tulee ihan alusta loppuun ja näitä tulee koko ajan. Joo. Pat Benatar ja Louis Armstrong ja muun muassa. Joo, tässä vähän tuntuu sellaista, että nämä on jotain ohjaajan varmaan jotain henkilökohtaisia valintoja kyllä. Ja eikä siinä mitään vikaa. Siis mun mielestä ne sopii hyvin tähän niin tämmöiseen vähän hieman kieliposkessa ja unenomaiseen tunnelmaan, mikä tässä filmissä on kyllä niin kautta linjan kyllä. Hei, mitä sä odotat sitä kakkosesta? No, mä en tiedä, Sharon Stone pitkästä aikaa. Sehän on niin, ja se oli sen ohjaajan sen Headshot ja sitten... Joo, no sitten. Timo Tinjahus, mä en nyt muista, se pitää katsoa sen nimi tuossa kohta, kun mennään sinne elokuviin, mutta odotan ihan innolla. Kyllä siis, joo. Niin, mutta ei parane niinku, teksää odottaa niinku, siis tää oli... Niin, koska tää on niinku eräänlainen semmoinen moderni mestariteos, että mä oon ihan varma, että toi tullaan 10 vuoden jälkeenkin helposti muistelemaan. Joo, siitä huolimatta, että siis tää on ehkä tämän suurin synti tän leffan, että tää on liian samankaltainen kuin toi John Wick kyllä. Että niin kun, mä heitän arvosanan nyt, niin mä sanotaan niin kun 3,5 tai sitten heikko 4 tähteä kyllä. Ja niin kuin sanotte, mun mielestä se heikkous on siinä, että tää on aika paljon, siis tosi paljon velkaa John Wickille kyllä. No kun John Wick on mun mielestä 5 tähden elokuva, niin tää on 4 tähden elokuva helposti. Joo, siis... Käppi on selvä, mutta se koska se on synkkä ja se on oikeasti se koko tarina on vitun synkkä. Niin... Kyllä mä ajattelin, että mä annan 4 tähteä siinä katseltaessa, mutta sitten nyt mä ajattelin, että mä annan pienen rangaistuksen tästä, että on niin paljon apinoitu siitä sitten. Mutta eiköhän mennä katsoa nyt se kakkonen sitten tästä. Niin siitä on varmaan hyvä tulla.
Okei, täällä ollaan Koskikeskuksessa ja käytiin kattoon tuo Cine-Atlaksessa sitten tää Nobody 2, jonka on ohjannut sitten tää Timo Tjahjo. Joo, se oli aika erikoinen. Se on ilmeisesti Indonesiasta päin. Joo. Jostain sieltä. Headshotin ohjaajasta Joo. hän on kysymys. Joo, ja Night Comes for Us on ohjannut myös. Eli kyseessä on siis, jätkä osaa tehdä kyllä ultraväkivaltaisia elokuvia. Kyllä, joo. Eli tää elokuva siis jatkaa sitten Hutch Mansell on palannut sitten jälleen kerran kuvioihin ja tällä kertaa ne lähtee sitten perheen kanssa vähän tämmöiselle Holiday Road lomalle sitten, että ne menee sitten sen mikä tää oli joku tämmönen vesipuisto? Joo. Vesipuistomestaan sitten. Joo. Sataaks tuo pihalla? Ei nyt näytä mennään. Vesipuisto lomalle sitten ja Mennään tosta tonne päin. joo, kuinka ollakaan, niin tätä pikkukylää sitten, missä tää vesipuisto on, niin johtaakin sitten semmonen armoton rikollislauma, jota johtaa sitten Sharon Stonein esittämä pahis muija sitten. Joo, se on kyllä aika brutaali, sanotaanko näin, semmonen mimmi. Se pitää niinku pistää niinku kunnolla, se pistää koko sukujanan niin sanotusti kylmäksi. Joo. Täytyy sanoa, että oli tosi kiva nähdä Sharon Stonea pitkästä aikaa. Todellakin, siis voiko enää arvokkaammin rouva vanhentua? Mä oon kautta kuuma milffi kyllä. Ja niin kyllä on Connie Nielsenkin, siis toi, joka siis on perheen äiti. Eli kaikkihan edellisestä osasta palaa tähän. Myös Christopher Lloyd ja sitten tää räppiäijä. Niin periaatteessa sama homma on, tai sama jengi on kasassa ja tää vähän tuntuu kyllä samanlaiselta kuin se ykkösosakin kyllä. Joo. Mutta oli kyllä jännä juttu tosiaan, että kun siinä alun alkaen hän piti pääosaa esittää siinä ykkösosassa, niin muun muassa Colin Hanks. Niin. Ja sitten ne kakkoseen nähden se sai sitten niinku kytäksi. Serifiksi, kaupungin serifiksi, joka oli täysin mätä. Joo, se on yksi niistä pahiksista kyllä. Ja jännä, se on kyllä jotenkin hämää kyllä toi Colin Hanks, kun se on niin Tom isänsä näköinen. Siis 80-luvun Tom Hanks ja Colin Hanksia sä et enää nykyään erota. Ne on aivan kuin samaa puuta. Ihan kuin kaksi Mariaa kyllä, isä ja poika. Joo. Mutta tässä Tom Hanks. Colin Hanks heittää kyllä ihan hyvän pahisroolin. Joo. Ja kyllä toi on jälleen kerran ilo katsoa Bob Odenkirkkiä, siis Hutch Mansellillä, joka on siis perheen isä, mutta samalla niin kuin erittäin kova tappaja. Entäs toiminta? Toiminta oli sitä samaa mitä siinä ekassa, mutta mä koin, että tässä oli enemmän leikkauksia. Ekassa oli enemmän semmoisia, että yhdellä otolla saatettiin vetää jopa minuutti. Tässä se oli silleen, siinä oli koko ajan tasasta leikkausta. Mutta mikä mua eniten vitutti tässä toiminnassa oli se, että ne meni ja saatanan kusipäät laittoi nu-metallia noihin toimintakohtauksiin. Joo, ei musiikkivalinta ei ollut kyllä niin hyvät tässä. Joo. Ja niin musta tuntuu, että tässä oli ehkä vähän enemmän painotettu tuo actionin niin ammuskeluun kuin siinä ensimmäisessä sitten. Joo, ja sitten mä tykkäsin siitä, että tässä oli meidän one-linerita lenteli sitten. Joo. Koko ajan tuli Jesus fucking Christ, motherfucker. Joo, ja tässä oli muuten hauskat suomennokset. Joo, kyrpänaama. Kyrpänaama, persesyylä ja paskanaama ja mitä kaikkea oli. Siis niin musta tuntuu, että vittu toi suomentaja on nähnyt juhlajätkiä. Joo, se oli kyllä hyviä käännöksiä. Siis Mielikuvitusta käytetty ja mun mielestä tossa on niinku hienoa, että suomentaja voitti meinaan itse alkuperäisen tekstin. Että, joo, täytyy sanoa, että niinku oli hyvin käännetty elokuva. Kyllä siitä ei pidä kyllä niinku kiistää kyllä. Vähän Christopher Lloyd on tässäkin vähän tuntui vähän turhaalle hahmolle. No siis se oli suurimman osan sitä ei ollut niinku, se on yksikseen siellä mökillä ja se ei tee mitään. Joo, no se on tosi mä olin kanssa vähän siihen pettynyt, että olisi ollut vähän niin kuin enempää. Samoinhan Rsaakin vaan ilmestyi sitten 1-2 sitten paikalle, mutta kyllä saakeli se Christopher Lloyd, se on kyllä vanha jo. Joo. Musta tuntuu, että se loppukohtaus on niinku ensimmäinen juttu, mikä ne on tehnyt valmiiksi ja sitten niinku se leffan niinku joo, eli tässä loppukähyhän niinku sijoittuu sitten semmoiseen huvipuistoon tai siihen vesipuistoon, missä sitten ammutaan ihan seulaksi ja paskaksi, räjäytellään kaikkea. Ja tehdään yksin kotona ansoja. Sinänsä ihan hauska. Mä tykkään silloin, kun
tämähän on vähän niin kuin 80-luvun toimintaelokuva hengessä, siis vaikka kun ollaan huvipuistossa, niin kaikki ne huvipuistolaitteet on niin kuin toimintakohtauksessa käytössä ja sitten myöskin niin, se on se yksi kohtaus, meillä tapeltiin siellä Verstaalla, niin siinä kun se vedettiin se sirkkeli päälle ja kyllä joku pistetään päällä siihen, niin se on aina hienoa kyllä, kun tällä käytetään tällaisia työvälineitä niin kuin avuksi tuossa niin kuin toimintakohtauksissa. Ja sitten mä huomasin sen, että practical effektit, melkein kaikki ammuskelut oli enemmän jollain tavalla practical effekteillä. Ainakin semmoiset, mitkä oli niinku sellainen niinku lähikuvassa. Joo. Ne oli kyllä varmasti aitoja. Joo, kyllä niinku aivan. Siis, se Colin Hanksin kuolema oli kyllä vitun siistiä. Siinä on niinku oikein vittu naama räjähti. Joo. En tiedä, oli se ehkä se päähän ampuminen oli varmaan CGI-tehostettu, mutta siinä ainakin ne rintaa... Siis ei sitä ainakaan huomannut helposti. Niin. Joo. Ja siis sekin oli se, kun tässä oli ykkösosassahan oli se bussikohtaus. Niin tässä oli kans, mutta se oli vesibussi. Niin ihan sama kohtaus. Että se niinku tippuu veteen ja sitten tulee takaisin sinne bussiin. Tämä oli periaatteessa, siis tämähän oli Ripopi ykkösestä ihan täysin, mutta se oli vaan siirretty joku pikkukylään. Kiinnitikö sä huomioon siihen, että kun sillä lähti se sormi irti tällä päähenkilöllä, Hutchilla, niin oliko se niinku... Sitä ei se ei edes sanonut mitään, että hei, sori, mulla on sormi irti. Että siis ei se tuntunut kauheasti ainakaan vauhtia hiljentävän. Siis se, että puolet elokuvasta sillä ei ole toista pikkurilliä. En tiedä, aika kova jätkä kyllä. Sitten tähänhän saatiin koirakin sitten osoitettua, että semmonen koirasusiko se nyt oli se sekoitus. Se oli huvipuistossa, että pysykaa kaukana siitä. En mä tiedä, miksi se oli sitten poliisin kuulusteluihin? En mä ymmärrä. Se oli ihan käsittämätön se loppu sitten. Mutta kyllähän tää enteeli, että kolmososa on tulossa. Sitä perattiin selvästi kyllä. Ja mikäs siinä sitten? Manselin perhe voisi lähteä sitten vaikkapa Ranskaan käymään. Se on European Vacation, niin kuin vaan vedetty ultraväkivallalla vaan läpi. Tähän olisi muuten sopinut, jos tässä olisi ollut se Holiday Road, vaikka lopputeksteissä. Niin siis vaikka lopputappelussa, tiedätkö alkaa Mutta joo. Siis Sharon Stone plussa ehdottomasti. Actioni on ihan hyvää. Ronski kielenkäyttö oli siistiä. Etenkin hyvä. Suomentajalle vittu 5 pistettä. Se oli se kyllä otti ilon irti se mitä sai. Eikä tää nyt sillain ei ollenkaan huono leffateatterissa käyntikokemus kyllä ollut. Mutta siis kyllä ykkönen on parempi. On. Mutta jos mä ykköselle heitin 3,5 tähteä, niin sanotaan näitä voiko sanoa heikkoja 3,5 tähteä? Mä annan vahva 3,5 tähteä, koska mä annoin 4 tähteä sillä edellisellä. Kyllä se 3,5 tähdelle on ihan ehdottomasti. Ja kyllä mä tuun uudestaan tän katsomaan, mä tiedän. Joo, ja siis ilman muuta, jos on action funny, niin kyllä tää ei tämmösiä action-elokuvia ihan kamalaa siis usein nykyään ainakaan tuo elokuviin. Niin menkää hyvät ihmiset action funit, niin menkää katsomaan tämän. Joo, käykää oikeasti kattoo ja saatte jotain irtikin tosta. Joo. Mutta se on meidän Nobody-video sitten. Kiitoksia katselusta ja pistä kommentteja, mitä sä oot mieltä. Palataan seuraavassa videossa aiheeseen taas. Moro! Moro!